Otetaan me Davella maston. Maston tota niin toi yläpelti haaste. Pitää ottaa easy tää alku. On edes vähän reittä jäljellä. Joo. Granny päälle ja hinkuttaa. No jo jäätävän liukkaat nää. Back in the wilderness, afraid away from the railways. Joo. Joo. Mä kans kiipesin tota niin, niin sieltä kun tullaan himasta päin sinne tota rebound adjusterin alku, niin ilman vauhtia kiipesin sen ylämäen ylös. Eikä ollut todellakaan mikään maailman pitävin keli. Okei, okay. Yläpeltori. Mä valitsen vähän eri linjaa, niin näkee vähän kuin pitemmälle. Mistä? Kyllä mäkin tuolta lähtisi. Dave's are so nice climbers. One little pedal strike. Oh god damn. I fuck it up. Antti is going strong. Go go go. Tästä se pelli. Eholi. Tonne. Käydäänkö kattoo? Helvetti. Kädetin se. Hyvin suti, mut kyllä sä pidetty se. Mulkin pari kertaa lähti. Kaksi pedal strikea tokan jälkeen. Mullekin meni. Joutu. Käydä vähän. Scout. Scouting the new lines. Ei aina vedä sitä yhtä ja samaa. Tänne. Nice. God damn. Hit on the rear rim. I hope I didn't get puncture. Posibiliteetti. Nice. Little bit Red Bull Rampage lines. Dave is so confidence inspiring that I might send something shit here. Tässä olisi voittajalinja.
This is so slippery under the 510s. Yeah. GoPro obviously flattens a little bit the view, but it's pretty goddamn deep. Tossahan olisi ainakin yksi linja. Periaatteessa päästä ollaan poikittain. Joo, sitä mä just katsoin, että siitähän olisi voinut niin nytkin tyyliin vetää. Jännä, että menisikö tässä jossain kolme, että se niinku yhdistää. Eikö tossa alhaan mene? Tästä vähän näitä terävimpiä kiviä pois. I just take the most sharpest rocks away and slimiest, slippiest trees. Katsotaan nyt tääkin vielä tästä. I put the moss back on over there. I hope it settles down over here. Yeah, I think that is it. Kyllä mä ajattelin. Ei toi jotenkin nyt malta jättää. Toi on ihan, on se vähän liukasta, mutta... Au! No ei se mitään. Onneksi siellä oli stonga edessä. Yeah, but I got my... Hopi modulation. I don't want to fall down on the right side of the path. So, fuck. Bit tempting. Ei nyt sano, et ei mitään, mut. Olihan se. Mut oli se niinku sille kontrollis koko ajan. Pitäskö se vielä toisen kerran tykittää nyt, niin olisi semmonen jonkun näköinen varmuus siihen homma. Tää on kyllä siis että tää laajistui, niin vitun makea video. Okei. Tota. Jos Tää tuli tästä vähän silleen, tää on kalteva. Se on vähän kuumottava tos, mut jos mä sen revin pois siitä. Mä saan tätä tsykää tonne ylös. This is the hardest part. Ooh, front tire slipped already. God damn. Se ei saa tos lipsahtaa. Sit tosta ja sit toho, joo.
maybe a little bit too much rear brake, but I made it again.